se olisi lomavlogi sitten, vai mitä? Joo. Onko meillä loma-aika alussa? Joo. Mitä me ollaan tekemässä, Tilda? The Grinch. Se ei olisi kyllä ollut ehkä äidin valinta, mutta lapset päätti toisin. On täällä ukkokin. Miksi sä oot ukko? Nyt on tosiaan edessä puolitoista viikkoa näiden kahden villieläimen kanssa. Mä luulen, että tiedossa on muutakin kuin pelkkää ulkoilua ja pulkkailua ja kotona. Ne ei ole villieläimiä. Niin, te ootte mun rakkaita villieläimiä. Katsotaan, miten tää järkyttävä inttäminen tästä. Helpottaako tää ikinä? Käynnistyy meidän perheen toinen lomaviikko, joululomaviikko. Ja mä ajattelin, että nyt kun me ollaan lähdössä tonne Hoploppiin vähän purkamaan paineita, niin mä juttelisin siitä, että minkälaisia toiveita mulla oli tän loman suhteen. Tietysti meidän lomapäiviä määrittää paljon se, että mitä lapsen tarpeet on. Kun on perheessä 9- ja 6-vuotiaat mukulat, joiden pitää päästä ulos purkaan energiaa. Ja olisi hyvä, että olisi jotain muutakin tekemistä kuin vaan pötköttelyä ja laitteella olemista, niin mä ajattelin, että kun se on tavallaan linjassa tällaiseen minimalistiseen elämäntapaan, niin mä juttelisin vähän siitä, että minkä takia mä halusin, että lasten joululahjapussissa on enemmänkin elämyslahjoja ja joululoma koostuisi niin kuin elämyksistä enemmän kuin tavaran määrästä ja leluista ja krääsästä. Mulla on jo koko tämän ajan, kun Aamos Rex on esimerkiksi ollut avoinna, niin tarkoitus mennä sinne, mutta on ollut vielä niin kauheat jonot, että en ole itsekään ehtinyt vielä edes työn puolesta käydä katsomassa siellä, joten se on ensi viikon ohjelmassa kyllä. Joka tapauksessa mä pidän elämyksiä parempina lahjoina kuin tavaroita. Tavara on maailma täynnä ja jos ihan totta puhutaan, niin mun lapset ei edes pahemmin pitää leluista. Niin kuin mä tuossa yhdessä videossa taisinkin ottaa puheeksi sen, että kaikkein mieluisin lelu ja leikkikalu itse asiassa munkin lapsille on pahvilaatikot. Joten tavallaan sellaisten niin kuin lelujen hankkiminen ei enää sillä lailla aja asiaansa. Ja kun se tekeminen ja yhdessä oleminen on kuitenkin kaikkein tärkeintä mulle ja mun lapsille. Mä en tällä elämyksellisyydellä tarkoita sitä, että ei saisi olla tylsää hetkeä tai että siinä kotona pötköttelemisessä olisi mitään sen kummempaa vikaa. Ei todellakaan. Meillä on tosi paljon sisällä ja katsotaan laitteita ja luetaan kirjoja ja ollaan kainalossa ja muuta tällaista pelaillaan. Mutta joka tapauksessa siinä päivässä on hyvä olla jotain aktiviteettia sillä lailla, että ei tule ihan hotellikuolema kesken loman. Tänään meillä tosiaan on ohjelmassa Hoploppiin meno. Vaikka mulla on pimeä partiomenneisyys ja mun mielestä sää on vaan asennekysymys, niin ihan totta puhuakseni, niin nyt tuolla on jo toista vai kolmatta päivää sellainen pääkallokeli tuolla pihalla, että en mä kyllä halua sinne edes lapsia laittaa yksikseenkään ilman mitään piikkikenkiä. Siellä lähtee henki oikeesti. Ja joskus on ihan hauska, jos sattuu olemaan sen verran ylimääräistä rahaa, että voi satsata tommoseen Hoploppipäivään, niin mennään nyt sinne sitten. Sitä paitsi se antaa mulle mahdollisuuden tehdä vähän aikaa häiriötä töitä. Lapset saa pemistään menemään siellä ja mä saan tehdä töitä rauhassa. Ihan mahtavaa. Joka tapauksessa mun ajatus on se, että semmoista kuin laatuaika ei tavallaan ole niin kuin oikeasti olemassa. On vaan aikaa ja toisille annettua huomiota. Joten mä en ajattele, että jollakin lailla se, että me mennään Hoploppiin, on sen enempää laatuaikaa kuin se, että me ollaan yhdessä täällä kotona ja tehdään yhdessä asioita pihalla vaikka Pulkkamäessä. Kaikki aika on arvokasta.
yhtä arvokasta. Enkä mä usko, että lapset itse asiassa muistaa niitä kaikkein niin sanotusti elämyksellisimpiä juttuja niistä lomistaan. Mä esimerkiksi muistan lapsuudesta kaikkein parhaimpina hetkinä ne, kun mä saatoin istua vaan keittiön pöydän reunalla ja äiti leipo pullaa tai laitto ruokaa. Semmoista kiireetöntä, vähän niinku mitään sanomatonta pyhää arkea. Ja semmoisen kokemuksen mä haluan tarjota mun lapsille. Lapset saa joululahjaksi ei todellakaan aineettomia lahjoja. Ne sai pukilta paljon kaikenlaista askarteluvälinettä, niin kuin vesivärejä, uudet tussit, savea. Kaikkea semmoista askarreltavaa ja käsillä tekemistä varten tehtyä tavaraa, joka kuluu pois, joka ei jää tänne lojumaan ja ajelehtimaan ympäriinsä sitten, kun niitä ei enää huvita leikkiä. Vaan että pukki oli ottanut huomioon, että sitä semmoista kädentaitoa voisi vähän kehittää ja käyttää sen aikaansa luovaan työskentelyyn sen sijaan, että kuluttaisi toisten tekemiä luovia tuotoksia. Se, että ei olisi passiivinen kuluttaja, vaan olisi aktiivinen tekijä. Se on tuottanut mulle lapsuudesta asti voimakkaan semmoisen voimaantumisen kokemuksen siitä, että mä itse luon arkeni ja itse luon elämäni. Ja semmoisten luovien elämysten käyttäminen ja kuluttaminen, kai se tarkoitus olisi se jollakin lailla irtaantua semmoisesta omasta päänsisäisestä kuplasta, siitä semmoista arkisesta rotterallista niin, että pystyisi näkemään asioita uudella ja eri tavalla. Ja se koskee samalla lailla aikuisia kuin lapsiakin. Mä uskon, että lapsille on kiva mennä mun kanssa aamusreksiin, tai on kiva käydä katsomassa elokuvaa, tai on mukava käydä peuhaamassa Hoplopissa. Mutta tässä on kaikissa semmoinen juttu, että kaikki ne vaatii rahaa. Eli ne meistä, joilla ei ole valtavasti varaa käyttää elämyksiin, niin mä voisinkin muuten tehdä semmoisen videon siitä, että minkälaisia ilmaisia kulttuurielämyksiä vaikka Helsinki voi tarjota. Joo, pistetään muistiin korvan taakse tää. Tässä on 2 päivää näyttelyn päättymiseen aamusreksissä. Kuten kuvasta näkyy, niin jonot on ulottunut tuonne Simon kentän ohi tuonne Kampin kulmalle asti. Onneksi mulla on nyt kaveri mukana niin, että pystytään jonottaa, koska tässä voi olla montakin tuntia, että päästään sisään. Mutta näin kova jano ihmisillä on kulttuuria sivistykseen. Ihan loistavaa. Joka tapauksessa mä uskon semmoiseen matalan profiilin taidekuluttamiseen. Yleensä meillä ei käytetä valtavia määriä leffoissa käymiseen tai mihinkään tämmöiseen. Nyt vaan sattuu olemaan semmoinen joululoma, että meillä on mahdollisuus mennä sinne ja nauttia niistä asioista. Mutta joka tapauksessa pääosa arkea, pääosa vuodesta ja pääosa lomista tehdään sellaisia asioita, mitkä ei lähtökohtaisesti maksa mitään. Ja se on mun mielestä arvo sinänsä. Kulttuuri ja taiteen kuluttamisen ei tarvitsisi olla mikään statussymboli. Se pitäisi olla jokaisen oikeus ja jokaisen lapsen ja jokaisen aikuisen ulottuvilla. Asia on tietysti niin, että minä, joka olen tämmöinen luovan alan ammattilainen, kuitenkin ymmärrän ja tiedostan täydellisen kivuliaasti sen, että ne taideelämykset ei synny ilmatteeksi. Myös taiteilijoilla on lapsia ja niillä lapsilla on nälkä ja niillä lapsille pitää tarjota kotia. Ruokaa ja niiden sähkölaskut pitää maksaa. Eli sillä lailla, että taiteilijalle tai taiteen ei pitäisi maksaa mitään, niin ei ole se agenda, mitä mä tässä ajan takaa. Mä ajan takaa sitä, että taiteen tekijöille ja luoville ammattilaisille kuuluu sama palkka kuin mikä kaikille muillekin vastaavassa työssä työskenteleville. Mutta sitten tullaankin tällaiseen poliittiseen kysymykseen, että onko taide tässä yhteiskunnassa kaikkien oikeus? On hyvä, että taidetta subventoidaan verovaroin ja veikkausvoittovaroin. Koska siinä on sitten vaarana se, että jos ei tueta, niin taide, jonka tulisi olla riippumaton ja vapaa, autonominen ilmiö yhteiskunnassa,
niin sitä alkaakin määritellä liian rajusti markkinatalouden lainalaisuudet. Mä oon itse taiteilija, joka on kaupallistanut omasta osaamisestani myytävän tuotteen markkinoille. Ja mä tavallaan tiedostan sekä sen tuottajaroolin, asiakkaan näkökulman, että sen riippumattoman taiteentekijän roolin. Taidetta saa tuotteistaa, taidetta saa markkinoida ja pitää markkinoida ja myydä ja työntää ja saattaa mahdollisimman monenlaista erilaista yleisöjen saataville. Että rahassa ei sinänsä siis ole mitään vikaa. Mutta on tärkeää, että se tuottaa tasa-arvoisesti elämyksiä myös niille, joille ei siitä lähtökohtia. Myös niille, joilla ei lähtökohtaisesti ole laittaa noin niin kuin Maslowin tarvehierarkiasta katsoen ihan järkyttävästi pätäkkää. Mä toivon pystyväni kasvattaa näistä mun lapsista sellaisia, jotka ymmärtää taiteen arvon. Jotka ymmärtää, että kulttuuri ilman sivistystä on täysin tyhjää. Taide saa olla viihteellistä. Ilman muuta. Totta kai sen täytyy olla monenlaista. Sen pitää olla syvää, ohutta, värikästä, minimalistista, ihan kaikkea. Mutta jos koskaan ei pääse kosketuksiin uusien asioiden ja uudenlaisten ajattelutapojen kanssa, niin maailmasta tulee ihan hirveän kapea. Ja silloin ja se vaikuttaa kaikkeen meidän oppimiseen, meidän suhteeseen itteemme ja meidän suhteeseen muihin ihmisiin meidän lähellä ja muihin kulttuureihin meidän itsemme ulkopuolella. Siksi on tärkeää, että muodossa tai toisessa me tarjotaan jo ihan pienestä lapsesta asti meidän lapsille sellaisia elämyksiä, että niistä tulisi suvaitsevaisia ja maailmaa ymmärtäviä ja kriittisiä ihmisiä. Koska se on ihmisyyden perusta. Ja koska se on sivistyksen perusta, että pystyy kriittiseen ajatteluun ja pystyy myös pistämään viivalle itseään omista asioistaan, omista ajattelumalleista ja kaavoistaan, jotka on omaksuttu jo hyvin varhaisesta vaiheesta lähtien. Se, että pystyy kriittisesti katsomaan omia ajattelutapoja, on yksi taiteen suurista lahjoista. Niin. Mitä jos kuule kommentoisit tuonne kommenttikenttään ja kertoisit, mikä on sun lapsuuden aikainen jännittävin kulttuurimuisto tai taideelämys? Mä haluaisin tietää sen. Se voi olla ihan mitä tahansa. On se kuvataidetta, musiikkia, teatteria. Kerro mulle, jatketaan keskustelua siellä. Mä vaan sen sanon, että tylsyys on ehkä paras asia, mitä mun luovuudella on koskaan tapahtunut. Jos mun lapsuudessa olisi ollut tällainen määrä ärsykkeitä ja elämyksiä käytössä koko ajan, niin en tiedä, olisinko tänä päivänä taiteilija. No, ehkä vähän liioittelua sanoa ja dramatisointia, mutta joka tapauksessa semmonen aikatauluttamaton, semmoinen luovalle laiskuudelle vapaa tila on ihan elintärkeetä luovan ajattelun kehittymiselle. Sitä sanotaan, että niin kuin idle mind is a tool of devil, mutta tai jotain tämän suuntaista, korjatkaa jos mä oon väärässä. Joka tapauksessa sen ajan voi käyttää rakentavasti johonkin luovaan tai sitten voi vaan ruveta sekoileen. Se on veteen piirretty viiva, mutta jos sillä lapsella tai nuorella tai aikuisella on käytössään jotain luoviin ponnisteluihin suuntaavia työkaluja tai keinoja, joilla se voi purkaa sitä energiaansa ja luovuuttansa, niin siitä voi syntyä vaikka minkälainen luova ura ja minkälaisen muutoksen se tekeekään yhteiskuntaan, kun meillä on käytössä luovaan työhön tarkoitettuja elementtejä koko ajan käsillä. Se voi olla koodaamista tai liikuntaa tai ihan mitä tahansa. Mä en tarkoita luovuudella tässä yhteydessä pelkästään taiteelliseen luomistyöhön tarkoitettuja keinoja. Se luovuus voi olla ihan mitä hyvänsä, vaikka puutarhanhoitoa tai jotain insinöörikeksintöjä. You name it. Mut joka tapauksessa tylsyys on hyväksi, loma on hyväksi, elämykset on hyväksi, kaikki on hyväksi ja riippuu aivan siihen, minkälaisen suhteen me siihen itse luodaan. Se on asenteesta kiinni. Näenkö mä tylsyydessä ja aikatauluttomassa ajassa uhkan vai mahdollisuuden? Muutoksena entiseen on pystynyt palauttamaan tuoksut elämääni. Mä ajattelin näitä kulttuuririentoja lähinnä.
vetoan teihin, jotka käytätte tuoksuja ja kemikaaleja, ja otan sen itsekin huomioon, kun painun tonne teattereihin ja muihin yleisötapahtumiin. Mulla on semmonen kyseenalainen etuoikeus, että mä kuulun tähän joukkoon ihmisiä, jotka on joutunut jättämään kotinsa ja irtaimeensa homeen takia. Ja homealtistuksen myötä jouduin kärsimään ainakin nyt toistaiseksi väliaikaisesti tämmöstä, jos ei nyt kemikaaliyliherkkyydestä, mutta joka tapauksessa hajuste yliherkkyydestä. Tämän kaltaisia ihmisiä on Suomessa aivan valtavasti. Vetoan heidän puolestaan. Kun sä meet teattereihin tai yleensäkin mihin tahansa julkisiin tiloihin ja varsinkin johonkin sairaaloihin ja muihin, mä en sano, että älä käytä tuoksuja, mutta mä kannustaisin sellaiseen malttiin siinä. Suihkaus tai kaksi riittää ihan mainiosti, koska se saattaa aiheuttaa toisille tosi tukalan olon ja tehdä siitä päivästä lopullisesti aivan järkyttävän migreenikohtauksen tai muuten vaan hengenahdistusta. Että otetaan toiset huomioon, kun käytetään niitä hajusteita, eikö niin? Eli itse näiden hajusteiden käytössä pyrin siihen, että otan toiset huomioon. Tiedän sen omasta kokemuksesta, että hajuste yliherkkänä voi olla tosi tukalaa olla jossain vaikka kulttuuritapahtumassa, jos joku käryää siellä vielä sille.